kuinka suhtautua innostuneeseen ihmiseen, jos ei ole itse siinä samassa mielentilassa. Tässä on kuvattuna ihmisen mieli. Meissä kaikissa elää kaksi sutta, musta ja valkoinen. Ja se susi kasvaa, kumpaa sutta ruokit. Tällä pimeällä puolella on sellaisia asioita kuin latistaminen, tukahduttaminen, alaspäin painaminen. Ja valon puolella on puolestaan sitten kannustaminen, tukeminen, myötäilo ja niin edelleen. Sä voit itse valita sen, että kumpaa sutta sinä haluat ruokkia. Eli jos sä huomaat, että toinen ihminen on superinnostunut ja sua itse innosta, niin haluatko sä painaa sen toisen ihmisen ilon alas siksi, että sulla on itsellä vähän apea fiilis. On syytä muistaa, että meidän reaktiot kertoo kuitenkin aina meistä itsestämme. Eli jos oikein ärsyttää toinen ihminen, että voi vitsi, kun toi on niin innostunut, niin on syytä kysyä itseltä, että miksi tää ärsyttää mua? Onko joku asia, minkä kanssa minä en ole sinut tässä tilanteessa? Onko niin, että mä haluaisin itse pystyä olemaan yhtä innostunut, tai musta tuntuu ikävältä, että mä en saa yhteyttä tuohon ihmiseen. Mikä se ikinä onkaan, kysy sitä ensiksi itseltäsi. Ja sitten jos se edelleen vaivaa sua, niin sä voit joko keskustella siitä tämän ihmisen kanssa syyllistämättä tätä toista osapuolta, että miten me löydettäisiin tämä yhteys meidän välille esimerkiksi. Tai sitten sä voit ihan tyynesti antaa olla, että okei, mun ei tarvitse löytää just tämän ihmisen kanssa yhteyttä tässä hetkessä, ja sekin on ok.